tarkoitus olisi lähteä jatkaa sarjaa, mitä mä oon tehnyt ainakin yhden jakson verran, niin tonne vlogikanavan puolelle. Elikkä repuiltetaan mun setuppia, elikkä lähdetään kohti sitä unelmasetuppia. Tällä kertaa meillä olisi nyt sitten taas jälleen kerran vähän purkamista edessä. Toi mikki pitäisi vaihtaa eri paikkaan. Sitten pitäisi toi uusi Beast-näyttö laittaa tähän mun päänäytön paikalle. Toi näyttö lähtee pois ja tää tulee tilalle. Sitten uudet kaiuttimet myös tulee sitten samalla tähän setuppiin. Otin vielä pienen haasteen myös tähän videoon. Eli tällä kertaa me ei kuvata tällä mun kameralla, vaan mun puhelimella ihan joka ikinen klippi, mitä tässä videossa on. Ensimmäisenähän me lähdettiin tosta setupista purkaa totta kai noit kaiuttimia, kun ne oli helpoimmat. Sen jälkeen sitten lähdettiin ottaa näyttöjen johtoon ja näyttöjen irti. Mut siinä samalla mä vähän intouduin sitten tekemään mun setupista fiinimpää ja alkoikin sitten muitakin juttuja lähteä pois. Seuraava homma meillä olikin sitten kiinnittää uusi sekä toi mun vanha näyttö sitten tohon mun näyttötelineeseen. Ja monet oli jossain videossa kysynyt, että mikä toi näyttöteline on, niin se on Arctic Z2 Pro. Mä voin laittaa vaikka linkin tonne descriptioniin, jos joku haluaa käydä katsomassa. Tarkkaa hommaa. Se oli onneksi nopea ottaa irti, nyt sit vaan uutta näyttöä tonne telineeseen. Pienellä avustuksella saatiin näyttö tähän nyt sitten kiinni, eli en olisi yksin sitten saanut, jouduin sitten Jenniltä pyytää apua ja tsekataan vielä, että nää on suorassa, patupassin mukaan, toi on suorassa ja tää on vinossa. Säätän tätä toista näyttöä pikkasen tähän suuntaan ja sit homma on puenut. Aina jos mulla on vaan mahdollisuus, niin mä totta kai puhdistan samalla mun koneen sisällön, kun mä sitä ropellan. Eli tällä kertaa mulla löytyi paineilmapullo, joten totta kai mä hyötykäytin sitten tilaisuuden, kun on muutamia letkuja koneesta irti ja vähän säädetään, niin helppo sitten samalla puhdistaa toi setti. Vihdosta viimein ollaan saatu setuppi laitettua aika fiiniin kuntoon. Mutta mä jätin vielä noin johdot ihan tarkoituksella, koska mä teen siitä vielä yhden oman videonsa. Nimittäin mulla ei ole kaikkia välineitä, että mä olisin pystynyt nyt kaikki nämä johdot laittaa niin kuin mä olisin halunnut. Tässä on tosiaan tämä meidän näyttö, joka on Asus ROG Swift PG278QR. Tää on tosiaan 144Hz tai oikeastaan 165Hz, kun tää pystyy kellottamaan 165Hz. Ja tää on 2K-näyttö 1 millisekunnin vasteajalla ja tää on tosiaan TN-paneelilla. Mä kattelin sitä IPS-paneelilla olevaa näyttöä, mutta siinä oli niin pahat valovuodot, että mä en sitten halunnut sitä ottaa. Toisena näyttönä meillä on nyt sitten tää Acerin 144Hz, ja mä käänsin tän tosiaan myös sitten vaakatasoon, että on helpompi sitten vielä editoida videoa. Mä saan tohon paljon tavaraa ja sitten mä saan vielä tälle toiselle näytölle paljon tavaraa, niin se auttaa ja nopeuttaa mun editoimisprosessia. Mä sain tosiaan tän näytön aika huokeeseen hintaan. Tää oli just sopivasti alennuksessa. Ja sit mulla oli vielä lahjakortti siihen paikkaan, mistä mä tän tilasin. Joten mä maksoin tästä vähän yli 400€. Omasta mielestä tosi huokee hinta siitä, että mä sain 2K-näytön 165Hz. Eli me saatiin paljon upgradea tähän vanhaan ja saatiin se 60Hz näyttö vihdosta viimein tältä pöydältä pois, mikä oli se juttu. Ja me saatiin mahtava pelinäyttö, mitä me lähdetään kokeilemaan myös nyt sitten peleissä. Katsotaan huomataanko me yhtään mitään eroa vai tuntuuko tää ihan samalta kuin toi 144Hz. Veikkaan, että me huomataan kyllä joku ero, koska tästä näytöstä löytyy myös G-synkki, joka estää sitten ton kuvan repeilyä noissa peleissä.
Oli tosi siistiä pelaa kynäriä, koska me saatiin isompi 4:3 resoluutio tonne ja sen peli näytti paljon paremmalta. Tosi siistiä oli pelaa. Uutta Metroa oli aivan käsittämättömän upeat pelaa 2K-resoluutiolla, kun sä oot tottunut tohon Full HD-resoluutioon. Sit sä pääset pelaa jotain tosi siistiä peliä 2K-resoluutioon, niin se on jotain tajunnan räjäyttävää. Pieni mainos tähän väliin. Jos te haluatte ostaa Metron ja tukea samalla mua, niin ostakaa Epic Games Storesta, käyttäkää koodia X-kippari. Tai sitten tuota deskistä löytyvää linkkiä. Kiitos. Täältä näytön takaa löytyy sitten tällainen nappula, mistä pääsee sitten tekemään erilaisia säätöjä tälle näytölle. Löytyy vähän brightnessin kontrastin ja sitten värilämpötilan säätöä. Ja meillä on tosiaan DisplayPortti käytössä, koska se on ainoa slotti, mistä saa ton 165 Hz ulos 2K-resoluutiolla. Täältä näköjään pystyy vaihtamaan sitten vielä kieltä ja kaiken näköistä muuta, mutta tää tärkein juttu on nyt tässä tää, että me mennään painaa tämä ja valitaan 165 Hz ja OK. No niin, nyt on tungettu sinne sitten 165 Hz ja katsotaan muuten, että mikä nappula tää on. Koska täällä löytyy sitten näitä Game Plus-nappuloita, Crosshairi, joku timeri löytyy tuolta. Ja sit sä saat tämmösen FPS-counterin, ettei sulle ei tarvi olla mitään erillistä ohjelmaa päällä, sä saat sen tosta. Täältä löytyis varmaan kaikkea muutakin kivaa, mutta ei me nyt lähdetä tutkimaan ihan kaikkea. Noi oli ehkä ne tärkeimmät ja oleellisimmat, mä luulisin. Tästä näytöstä löytyy myös 2 USB-porttia sekä kuulokeliitäntä. Mikki vaihto myös paikkaa tälle toiselle puolelle ihan sen takia, että se oli vähän tiellä viimeksi tuolta, kun mä yritin heittää sitä tuolta näytön päältä, niin aina jompikumpi näyttö oli vähän tiellä, mutta nyt mä saan tän helposti tänne taakse sitten piiloon. Mun ei tarvii sitä käyttää. Tuolta toiselta näytöltä löytyy kuva edellisestä videosta. Siinä tosiaan pelataan 25€ näppäimistöllä, mekaanisella sellaisella, 6€ pelihiireellä, vähän CS:ää. Käykää ihmeessä tsekkaamassa toi video, jos te haluatte voittaa mekaanisen näppäimistön. Tää oli tämmönen setupin upgradetusvideo. Mä toivon, että tykkäsitte, jaksoitte katsoa videon tänne loppuun asti. Muistatte painaa tykkää-nappulaa, kommentoida tonne alas ja tilata kanavan. Meikäläinen lähtee nyt kuulkaa pelailemaan täällä mun biistillä näytöllä.